Oletko koskaan miettinyt, miten Suomessa junat kulkevat ja miten niitä ohjataan? Tervetuloa Fintrafficin raideliikenteen ohjauskeskukseen, jossa ohjaamme yli 500 000 junaa vuosittain. Vastaamme raideliikenteen ohjauksesta Suomen rataverkolla, jolla liikutamme yli 500 000 junaa ja kymmeniä miljoonia matkustajia. Meidän tärkein tehtävä on varmistaa, että jokainen matkustaja pääsee turvallisesti kotiin ja tavaraliikenne löytää perille sujuvasti. Tavoitteessa on onnistuttu hyvin, sillä Suomi on ollut EU:n vertailussa matkustajaturvallisuudessa vuosia jo sijalla 1. Olemme kilpailukykyisiä myös junien täsmällisyydessä. Kokonaistäsmällisyytemme lähenteleekin 90%, mikä on erittäin hyvin, kun huomioidaan esimerkiksi vaihtelevat sääolosuhteet rataverkolla. Tiiviillä yhteistyöllä eri toimijoiden kanssa me varmistamme, että juuri sinun junamatkasi on turvallinen ja sujuva. Me tehdään töitä entistä ympäristöystävällisemmän maailman ja raideliikenteen eteen. Tehokas raideliikenne vähentää CO2-päästöjä vuosittain peräti 400 000 tonnia, joka tarkoittaa yli 200 000 henkilöauton vuosipäästöjä. Työmme taustalla yllää digitalisaatio ja Suomi onkin Euroopan eturivissä edistämässä digitalisaatiota raideliikenteen turvallisuuden ja toimivuuden parantamisessa sekä sen suosion kasvattamisessa. Meille on tärkeää olla luomassa uutta ja näin vaikuttaa koko raideliikenteen tulevaisuuteen. Tervetuloa mukaan matkalle entistä turvallisemman, sujuvamman ja ympäristöystävällisemmän liikenteen puolesta.